Avimieskoulu on miesten kokonaisvaltaista hyvinvointia edistävä psykologipalvelu. Tähtäimessä ei ole ainoastaan paremmat parisuhdetaidot tai itsetunnon kohottaminen, vaan laajempi tietoisuus omasta ja läheisten hyvinvoinnista. Nämä on keskeisiä rakennusaineksia perheen perustamiselle ja vanhemmuudelle. Ja toki empatia- ja tunnetaidot on hyödyllisiä myös työelämässä. Avimieskoulu kestää 2 vuotta ja palvelu koostuu yksilö- ja ryhmätyöskentelystä. Ryhmätapaamiset on viikonlopun mittaisia, tällaisia intensiivijaksoja, 2 keväällä, 2 syksyllä. Ja sitten näiden intensiivijaksojen välissä tehdään erilaisia harjoitteita itsenäisesti ja tavataan psykologia säännöllisesti. Ja avimieskouluun voi hakea kulttuuritaustasta riippumatta. Pääasia on valmius ja halu omien asioiden pohtimiseen ja henkilökohtaiseen kasvuun. Avimieskoulussa on 3 peruspilaria. Avio, mies ja koulu. Okei? Millainen puoliso, kumppani tai isä sä haluat olla? Pelottaako parisuhde? Haluatko sitoutua? Millaista olla rakastunut? Hyvä ja kestävä parisuhde, johon tämä avio viittaa, on tavoittelemisen arvosta. Se lisää onnellisuutta ja toimii suojaavana tekijänä psyykkisiä ongelmia vastaan. Kaipaatko tukea tai parempia tietoisuustaitoja? Aviomieskoulussa omia kokemuksia työstetään vertaisryhmässä ja psykologiohjauksessa sulla on myös tilaa jakaa tuntemuksia, omia tuntemuksia. Muutos on mahdollista. Elämä on kokemista ja oppimista. Miten tähän tilanteeseen on nyt tultu, missä ollaan ja minne tästä mennään. Aviomieskoulu auttaa pohtimaan omaa elämääsi ja löytämään tärkeitä merkityksiä, joiden avulla suuntaat varmemmin kohti tulevaa. Avimieskouluun voi ottaa yhteyttä kaikissa vanhemmuuteen, parisuhteeseen tai psyykkiseen hyvinvointiin liittyvissä kysymyksissä. Avimieskoulun ensimmäinen lukuvuosi alkaa tammikuussa 2017. Tästä tiedotetaan tarkemmin syksyn 2016 aikana. Tervetuloa osallistumaan. Myös muut kiinnostuneet tahot ja yhteistyökumppanit ovat tervetulleita mukaan avimieskoulun toimintaan. Tehdään yhdessä ennaltaehkäisevää ja yhteiskuntaa rakentavaa työtä.